Hei! Mä oon neulovaterapeutti Johanna ja tänään mulla on erikoisjakso. Mä haluan käydä teidän kanssa läpi mun lankavarastoa ja halusin myös näyttää, että missä mä säilytän mun lankoja. Elikkä te ootte nyt mun sohvalla ja sohvan eessä on TV, josta mä monesti kuuntelen musiikkia tai katson TV-sarjoja tai vaikkapa sitten neulepodcasteja. Ja tosiaan silleen kivasti heti mun takana on mun neuleaiheisia tavaroita. Eli tuolla on neulelehtiä ja kirjoja ja sitten mulla on tuolla mun puikkoja ja virkkuukoukkujakin, jos niitä johonkin tarvitsee. Ja sitten mulla on mun eri lankoja sitten valtaosassa näistä bokseissa ja laatikoissa. Mutta joo, mä oon kuvannut tätä parina eri päivänä, joten katsotaan sitten, että miten mä tämän editoin, että näette sitten vähän mitä tarkemmin noissa mun bokseissa on ja mitä kaikkea lankaa mulla on, mutta että toivottavasti viihdytään jakson parissa ja mä palaan sitten mun mielenterveysteemaan ensi jaksossa. Hei! Mä oon neulovaterapeutti Johanna ja tää on mun erikoisjakso mun lankavarastosta. Eli mä haluan esitellä teille, mitä kaikkia lankoja mulla on ja mun mahdollisia neuleprojekteja näille mun langoille, ainakin osalle niistä. Ja mä inspiroidun tekemään tämän jakson, koska nyt on tulossa tulevana viikonloppuna 14-16 marraskuuta Tampereella on kässämessut. Ja mä oon aika monena vuonna mennyt niihin, mutta mä kaverin kanssa kävin Seinäjoen kässämessuilla tuossa lokakuun alussa, joten mä oon tavallaan jo päässyt siihen tunnelmaan. Ja nämä ei olisi mitenkään pakolliset messut sen kautta. Toki olisi mukava käydä tervehtimässä tuttuja lankavärjäreitä ja ehkä niin kuin käydä juttelemaan joillekin kässäihmisille ja ehkä jopa tutustua muutamaan suomalaiseen neuletubettajaan. Mutta tosiaan mä oon vähän kahden vaiheella sen kanssa, että meenkö vai en. Mutta että kuitenkin halusin vähän päästä kärryille, että mitä lankaa mulla on, ja halusin näyttää teille myöskin tätä mun lankavarastoa. Niin sen vuoksi nyt sitten teen tämän jakson. Mutta jos olet ensikertalainen tällä kanavalla, niin mä kerron vähän jotain itsestäni. Eli olen tosiaan Johanna ja asustelen Tampereen seudulla. Ja mä oon ratkaisukeskeinen lyhytterapeutti ja seksuaalineuvoja. Ja etänä tarjoan terapiaa ja tätä seksuaalineuvontaa. Ja jos sellainen kiinnostaisi, niin mun yhteystiedot löytyy sitten tuolta alta. Mut joo, mun jaksot mä teen niitä englanniksi ja suomeksi. Eli kannattaa valita se kieli, jota tykkää käyttää enemmän. Mutta että toki englanninkielisenkin jakson saa tekstitykset, jos haluaa. Ja voi vaihtaa sen kielen siinä tekstityksessä sellaiseksi, mistä tykkää. Tai jota ymmärtää paremmin. Ja joo, mulla on muistiinpanot täällä. Sellainen asia kanssa halusin vielä mainita tähän alkuun, eli nyt tämä on mun 3. jakso. Ja aiemmissa jaksossa mulla on ollut mielenterveyden teemaa ja neulomista. Ja nyt mä ajattelin, että jatkon kannalta, että nyt tämä on neulaaiheinen jakso, niin ensi jakso olisi enemmän keskittynyt tähän mielenterveyden teemaan ja sitä seuraava taas neulomiseen ja muihin käsitöihin. Eli mä haluaisin uskoa, että se helpottaisi mun näiden videoiden tekemistä, että mä vähän niin kuin jaksottaisin siitä, että kumpi teema on niissä videoissa. Ja joo, mä tosiaan teen nämä englanninkieliset ja suomenkieliset jaksot peräkkäin, joten tässä aina menee aikaa sitä editoinnissa ja näiden videoiden julkaisussa YouTubeen, niin sillä mä ajattelin, että on ehkä inhimillisempää itselleni, että mä pudotan vähän rimaa ja teen näitä joko mielenterveyden teeman tai neulejakson, niin sitten vuorottelen niitä. Mutta että joo, tällä kertaa siis lankavaraston esittely. Ja ekana mä ajattelin käydä läpi mun akryylilankoja. Tai tällaisia vähän erikoisempia lankoja. Niin mennään niihin seuraavaksi. No niin. Nyt mä oon kerännyt tähän mun ympärille vähän näitä mun akryylilankoja.
Ja mä näytän niitä tähän teille. Tää lanka, mulla on 1 kerä tämmöstä. Ja tää on pehmosen tuntusta, mutta tää taisi olla puhtaasti akryyliä ja polyesteriä. Joo. Niin tää on aika hauskan oloinen lanka. En yhtään tiedä, mitä mä tästä tekisin, mutta tää kiehtoo vähän, että minkälainen tästä tulisi, jos tätä neuloisi. Tää lanka on sellainen, mitä mä oon ostanut lankaliikkeen alennuskorista. Näitä on 4 kerää ollut. Ja mä oon jo aloittanut huiviprojektia, mutta sitten mä oon purkanut. Tosiaan tämmönen kivan, kimaltavan vihreä lanka. Ja tässä on viskoosia, puuvillaa ja polyamidia. Ja olisi ehkä silleen kiva tehdä tästä huivi edelleenkin. Pitäisi vaan valita joku yksinkertainen ohje. Ja tällä Finnish Knitting Stories-kanavalla on mun mielestä nyt käynnissä tällainen yhdessä neulomis kall menossa, jossa oli aiheena tämä, että olisi vähän niin kuin semmoinen jotenkin kimaltava se projekti, että olisi paljetteja sen sellaisia, mutta että mun mielestä tämäkin kyllä jonkin verran kimaltelee valossa, niin ehkä tämäkin, jos mä tästä tämän niin kuin paidan neulosin, niin ei paidan, jos mä huivin neulosin, niin tästä tulisi aika kiva omasta mielestä. Ainakin näihin mun sävyihin sopisi aika kivasti. Mutta katsotaan, miten tämän kanssa käy. Mutta on oikein hauska lanka. Sitten tässä on 2 tällaista värikästä kivaa lankaa. Ja tämänkin on varmaan saanut lahjaksi tai jostain kirpparilta löytänyt. Että ihan vaan ollut sellainen hauska, että mitä tästä voisi tulla. Tämäkin on tämmöistä niin kuin, vähän niin kuin verkkomaista toi, mitä tässä sitten neulottaisiin. Mutta että kivan tuntunen ja värinen. Sitten multa löytyy ihan pari tällaista Novitan Jumbosoftia. Ja tää on, mä sain tän lahjana, nämä pari lankakerää, niin tästä on neulottu jo tämmönen, että näkyy vähän tätä pintaa. Ja mun mielestä aika kiva tämän syksyinen väri. Tässä on 50% villaa ja 50% akryyliä. En osaa sanoa, mitä mä tekisin, mutta ihan hauskan värinen. Ja sitten mulla on vielä muutama kerä tällaista kivaa oranssia ja vihreätä lankaa. Tähän on Sachemeyerin Filara-lankaa, jossa on viskoosia ja polyamidia. Ja tää on tämmöstä niinku paksumpaa ja tosi pehmosta. Mukavan tuntunen. Ja mä oon aloittanut pari kertaa jotain ja oon sitten purkanut. Ja sitten mulla on tämmöstä 2-3 kerää tätä Novitan niittyä. Tässä on akryyliä ja polyamidia. Ja tästä mä oon neulonut mun kaverin vauvalle paidan. Tässä näkyy vähän, minkälaista pintaa siitä tuli. Aika söpö. Aika söpö pinta tuli silloin. Ja sit mulla on tätä Novitan hiittilankaa vuosia sitten olen ostanut ja tää on puhtaasti akryyliä, mutta 2 tämmöistä vaaleanpunasta.
Ja sitten mä tein kaverille huivia. Niin mulla on tällainen 1 täyskerä tällaista Novita Elegia lankaa ja täällä on sitten tää jäljellä oleva määrä. Ja tässä on puuvillaa, akryyliä ja polylamidia. Mutta että toki mun väristä lankaa, joten vois ehkä tehdä jonkun huivin itselleenkin. Miksipä ei. Sitten mietitään vähän näitä ajatuksia, että mitä projekteja mä tekisin. Joo. Eli mä näytin teille just mun akryylilankoja ja sitten mä mietin, että mitä mä voisin näistä tehdä. Niin mä luultaan ihan suosiolla näitä mun ohjeita. Mut yksi ohje, nämä on nyt englanninkielisiä, koska mä katoin näitä Ravelrystä, niin mulla on yksi ohje, jota mä oon pitkään miettinyt, että tuli siihen tarpeeseen. Ja se olisi verhonpidike. Tai siis näitä, millä verhoja sidotaan niin, että ne ei niin kuin roiku ihan vaan valtoimena, vaan että ne olisi vähän siistimän näköiset. Niin tällainen englanninkielinen ohje kuin Curtain Tiebacks. Ja tekijä tai suunnittelija on Frankie Brown. Ja siihen kävisi ihan mikä vaan näistä mun langoista. Jos mä osaan, niin mä lisään tähän videoon noita kuvia näistä ohjeista, mutta jos ei, niin ainakin sitten videon kuvauksesta löytyisi näitä linkkejä näihin ohjeisiin. Sitten mä ajattelin, että joskus voisi antaa vaikka kaverille lahjakortin, että voin niin kuin, hänen toiveistaan tehdä sukat tai vaikka huivin tai näin. Niin sittenhän niin kuin on olemassa tällaisia lahjakortin pidikkeitä. Niin mä en nyt muista, että oliko tämä niin kuin virkattu ohje, mutta on tällainen kuin Bear Gift Card Holder. Eli karhonmuotoinen lahjakortin pidike. Ja jos se nyt oli virkattu ohje, niin se on riittävän pieni asia, minkä mä virkkaisin. Enköhän mä pysty opettelemaan virkkaustakin nyt. Tai kertaamaan. Kyllähän se varmaan koulussa jonkin verran jotain perusvirkkausjuttuja tullut opeteltua. Niin mä en näe estettä sille, miksi mä vois virkata jotain akryylilangastakin. Sitten mulla on tässä pari tällaista fidget toy-ohjetta. Eli nämä fidget toys, fidget-lelut on sellaisia vähän niin kuin virikeleluja tai sellaisia aisteja ärsyttäviä leluja. Eli vähän niin kuin sillä ajatuksella, että niitä pyöritellään käsissä. Niissä olisi jotain hauskoja tekstuureja ja semmoisia, että se viesi niin kuin huomiota vähän tai auttaisi keskittymisessä tai jossain. Niin tämä yksi on sellainen kuin Flower Fidget Pop-It Toy. Ja tekijä on Julie Ann. Ja siihen voisi käydä vaikka nämä langat. Siitä tulee siis semmoinen hauska kukkanen. Ja miksei tää. Ja siis oikeastaan mikä vaan näistä tällaisista hauskoista, kivoista väreistä. Ei niiden tarvitse olla täydellisen kukan näköisiä. Sitten toisaalta, mikä sitten taas, mikä vaan mun langoista, minkä värinen vaan sopisi tällaiseen ohjeeseen kuin Fidget Keychain with Beads. Eli tällainen Fidget avaimen perä helmillä. Ja tämän suunnittelija on Mary Beth Temple. Eli tällainen avaimenperä on tosi huomaamaton, jos sitä pyörittelee taskussa. Niin esimerkiksi jos olisi kaupassa ja jotenkin hermostuttaa tai niin kuin haluaa vähän niin kuin apua siihen keskittymiseen, niin voi olla, että tykkää hypistellä tämmöistä avaimenperää. Niin sitten jos haluaa, niin voi virkata tai neuloa helmiin kanssa tällaisen avaimenperän. Ja nyt ei tullut tarkistettua, onko nämä ilmaisia ohjeita, mutta että nämä on niin kuin muutama näistä ohjeista, jotka on mun siellä suosikeissa. Mutta mulla on paljon muitakin. Niin nämä fidget-lelut, niin niitä voi löytää Ravelrystä, kun laittaa fidget toy hakusanan, tai taisi olla sellainen haku
kuin Therapy Aid. Mutta mä ehkä pidän tästä vielä erikseen joskus jossain jaksossa, puhun lisää, kun vaikka aiheena, jos on ADHD, ADD ja tällaiset niin kuin neurologiset jutut. Neuromonimuotoisuudesta, jos on niin kuin, käydään jossain välissä läpi niitä asioita, niin sitten ehkä mä näihin fidget-lelu-juttuihin palaan. Ja toivon mukaan, ainakin silloin, jos mä saisin aloitettua jonkun näistä projekteista, niin joo, se olisi kiinnostavaa. Mutta joo, mennään puuvillalankoihin seuraavaksi. Joo, meinas unohtua mun akryylilangoista. Eli tää on niinku aika erikoinen lanka. Mä löysin näitä 4 tällaisia isoja lankakeriä tuolta kirppikseltä. Ja tää on tällaista jotain vähän niin kuin paperinarua, tai sit mä en tiedä voiko tää olla jotain pellavaa, mutta tällaista tosi karkeata. En tiedä voisiko näistä neuloa tai virkata jotkut verhot tai jonkun muun koristeen, joka roikkuisi jostain, mutta että tosi kivan värinen ja inspiroiva materiaali. Niin, periaatteessa tämä voisi olla jossain kulhossa nämä 4 lankakerää niin kuin ihan vaan esillä, mutta hauskan värinen ja tämmönen juttu. Seuraavaksi mun puuvillalangat. Elikkä täältä löytyy 3 eri väriä tällaista vanhaa Novitan 100% puuvillalankaa. Eli tästä pinkkiä, sinistä ja valkoista. Ja nämä on tosiaan tällaisia vanhempia keriä. Nämä on olen saanut lahjaksi siskolta. Nämä on jostain kirppikseltä tai muuta kautta hän on saanut. Ja mä aika ajattelin, että mä teen näistä tosiaan paidan. Ja mä tein tällaisia pari tai mallitilkkua. Vähän niin kuin testasin, että miltä nämä raidat vois näyttää. Mä aloin tekemään tätä Rebecca Clone Tolstate-nimistä paitaohjetta. Ja mä pian huomasin, että mä en tykkää neuloa puuvillalangasta paitaa. Ainakaan tästä langasta. Joten mä ajattelin, että mä ehkä voisin käyttää tätä puuvillalankaa johonkin muuhun. Ja mä katsoin joitain ohjeita, mitä mulla on suosikeissa. Ja esimerkiksi voisi tehdä tällaisen niin kuin Sakura Face Scrubbies. Ja tää on suunnittelijan Kame Crochet. Ja siinä on niin kuin ajatus, että virkataan tällaisia sakurakukan eli kirjasekan kukan muotoisia useamman käyttökerran näitä kasvojenpuhdistuslappuja. Ja varmasti valkoiset kukat vois mennä vaikka niin kuin omenan kukista ja toki nuo pinket sopii oikein hyvin kirsikan kukiksi. Toi sininen on vähän tällainen, no niistä voi vaikka tehdä pyöreitä puhdistuslappuja ihan, mutta kuitenkin mun mielestä se on ihan kiva, että sen sijaan, että käyttää kertakäyttöisiä puhdistusliinoja tai lappuja, niin on mahdollista tehdä tällaisia useamman käyttökerran puhdistuslappuja. Ja sitten toisaalta, jos mä en tekisi noita puhdistuslappuja, niin näistähän puuvillalangoista voisi esimerkiksi tehdä tällaisen kuin Ball Sauce Game by Lindsay Dale. Eli Lindsay Dalein ohje, jossa tehtäisiin tällaisia pieniä koreja ja sitten palloja. Niin sitten tässä siitä niin kun ne korit numeroitaisiin, sitten olisi tarkoitus saada se samanvärinen pallo siihen samanvärisen koriin. Tai joku tällainen, säännöt voi muuttua, mutta että sitten tosiaan voi virkata. Mä olettaisin, että nämä on virkattuja. Niin. Eli vähän niin kuin, että voisi tehdä siitä jopa pelin. Tästä niin kuin mitä ikinä
virkkaa tai neuloakaan, niin se oli hauska idea. Ja jos mulla olisi keltaista lankaa jossain, niin ehkä puuvillalangasta voisi tehdä myöskin tällaisen kuin Wishing Star Ragdoll, Stefania Pokornin suunnittama ohje. Eli siinä on niinku tällainen tähdenmuotoinen lelu, ja siinä on jujuna se, että siellä on niinku siinä tähdessä on sellainen pikku tasku, ja siihen taskuun laitetaan sellainen toive. Niin tämä voisi olla tosi nätti sisustusjuttu, tällainen pikku lelu. Joo, ainakin mun mielestä oikein hauska kuuloinen idea. Niin jos mulla olisi jossain keltaista lankaa, niin ei tarvitsisi olla välttämättä puuvillalankaa, niin saattaisin tehdä senkin. Mutta joo, seuraava lanka. Seuraavaksi esittelen mun pellavalankoja. Ja ne on tällaisessa hauskassa muumikassissa. Ja tämä lanka on Katjan Linen Natural Selection. Ja tässä on 53 puuvillaa ja 47% tätä pellavaa. Ja mä alun perin ostin tähän niin kun, paidan verran tätä lankaa ja halusin tehdä tämän Maxis Tank Top paidan tuolta Ainur Perkinbayerilta. Suunnilleen tolle ehkä laustaan. Ja no siinä tehdään 2 oikein 2 nurin neuletta. Ja tällä langalla mä huomasin, että mulla on yleensä aika siisti neulekäsiala, niin tämä puuvilla pellava yhdistelmä, niin siitä ei tullut siistin näköinen siitä, joten mun pitää tehdä jotain muuta, varmaankin ihan perus oikeata tasasta pintaa, niin tulisi ihan ok. Mutta mä halusin testata tuota pellavalankaa, joten ja toi musta käy aika hyvin monenlaisen kanssa. Siltä samalta Ainur Perkinbayeralta hän on tehnyt myös tällaisen Maxis V-neck with long sleeves paidan. Eli sellaisen 2 nurin 2 oikein V-pääntie ja pitkät hihat paidan. Niin voi olla, että jos mä tekisin puuvilla merinosta tai jostain semmosesta tai merinosta yksivärisenä, niin joo, voisi olla tosi kiva. Mutta tosiaan erilainen lanka voisi toimia siinä paremmin, kun siinä on se resoripinta, joka ei näytä tosiaan hyvältä tuossa ton lankan kanssa. Mut joo, mä haluaisin mustan liivin, koska mulla on yksi tosi värikäs paita ja sitä voisi rauhoittaa, jos siinä olisi yksi sellainen tasainen väripinta sitten niin kuin vähän katkaisemassa sitä värikkyyttä. Niin joo, niin sillä mä oon myöskin niin kuin ajatellut, että mä testaan lankaa. Mutta katsotaan, minkälainen ohje tulee joskus vastaan ja näin. Mutta että jotain mä tästä langasta aion siis tehdä. Ja seuraavaksi käydään läpi mun Novitan sukkalankoja. Mun ympärillä on nyt Novita-lankoja. Ja tosiaan meille suomalaisille nämä on varmasti ihan tuttuja, joka kaupasta melkein löytyy. Eli mulla löytyy aika monta kerää näitä 7 veljestä lankoja. Ja näitä on ihan kiva olla, koska näistä tekee aika nopsaan sukkia. Ja erityisesti tämä raitalanka tässä sateenkaaren värissä on aika mun yksi suosikeista. Ja tätä onneksi on nyt taas saatavilla. Vähän ehkä arvokkaampi Novitan lankaväreistä, mutta joo, näistä voi tehdä siis ilman, että vaihtaa lankaa, ei tarvi raidottaa mistään muulta kerältä, niin näistä tulee aika kivoja. Mutta myöskin jos haluaa jotain muuta lankaa yhdistää, niin tässä on aika monta kivaa sävyä. Et jos haluaa vaikka kantapää jollain näillä langan väreillä, niin tulee aika kivat. Ja sitten mun näistä Novita-langoista mä halusin nostaa esille tällaiset, mä joskus Alelaarista löysin tällaisen, mikähän tämän nimi on, Hohde-langan. Ja tää on tällainen
lanka, jossa on tällaista vähän niin kuin, mikä sitä on, heijastin lankaa, heijastin kuitua seassa. Eli toivon mukaan täällä jossain pimeässä, kun valo osuu tähän, niin sitten autoilija osaisi vähän huomata, että hei, siellä liikkuu tällainen ulkoilija. Mutta tosiaan mä oon ostanut 2 kerää, joten en ole varma, riittääkö tämä pipoa, mutta toivotaan niin. Mutta ehkä pipo siitä tulisi. Sitten, mä oon jonkun tavaratalon alelaarista löytänyt näitä erilaisia nallelankoja, niin tää violetti, niin tää oikeastaan ei nyt ihan täsmälleen sama sävy kuin tää mun paidan, mutta tykkään kovasti, mutta en ole ostanut paidan verran tätä lankaa, koska tää ei ole ihan niin pehmyt, että mä ehkä haluaisin niin kuin paidan tästä tehdä, koska mä kutian herkästi karkeammasta langasta, mutta ainakin monta kivaa sukkaa voi tulla tästä. Ja sitten samalla kertaa mä ostin useamman näitä lankoja, eli tässä on tätä nallea valkoisessa, vihreässä ja oranssissa värissä. Ja tähän mulla on jopa ohje. Eli mä haluaisin tehdä ton Ketunleipä Blues nimisen ohjeen Lumikarmitsalta. Eli siinä tulee valkoiselle pohjalle tällainen oranssi kettu ja siellä taitaa olla ketunleipä lehtiä siinä kirjoneulekuviossa. Siitä tulisi aika hauska. Ja sitten mitä jämälankaa siitä jäiskään, niin näistä saisi aika hauskoja erilaisia raitakirjoneule juttuja näistä mun langoista. Noita nyt on useampi kerran noita samoja värejä. Ja sitten mitä muuta mulla on, niin tällaiset aika kivat 7 veljestä langat. Eli tässä on tällainen tosi kiva syvän vihreä, mutta tää vähän taittaa jopa ehkä niin kuin petrooliin. Ja sitten tää on vähän tällainen persikan vaaleanpunainen. Ja tää väriyhdistelmä, niin tähän mä sain inspiraatiota tosta Soile Pyhäniskan Taikametsäsukat ohjeesta. Mutta sehän on tehty kyllä niin kuin fingerin vahvuiselle langalle, joten mä en ehkä tällä, kun tää on aran vahvusta, niin mä en ehkä pysty muokkaamaan sitä Pyhäniskan ohjetta niin, että mä saisin tällä paksummalla langalla tehtyä just sitä ohjetta, mutta että mä ehkä jonkun toisen saan tehtyä näistä, mutta tosi herkullinen väriyhdistelmä. Ja ehkä mä jossain vaiheessa myös hankin sellaisen ohuemman fingerin vahvuisen sukkalangan just niin taikametsäsukat ohjetta varten, mutta katsotaan miten käy. Sitten Lumikarmitsalta löytyy sellainen ohje, mikä kiinnostaisi myös, on tällainen englanniksi ja suomeksi on ohje. Englannin kielellä on Dear Pine of Mine ja sitten suomeksi Mäntyseni kultaseni. Niin siinä on mänty ja taivaanrantaa ja kaikkea sellaista hauskaa ja sitten kettua. Ketun kuvakin löytyy siitä ohjeesta, niin ehkä jossain kohden on riittävästi sopivia värejä, niin voisi sitten tehdä semmoisetkin. Ja sitten, mulla on tällainen lankaohje tai mulla on tällainen sukkaohje kuin Claire de Lune tuolta Saskia & Co. Suunnittelijalta. Ja mä oon tehnyt sitä parikin kertaa, mutta mulla on ollut sellainen väriä vaihtava lanka ja sitten yksivärinen lanka siinä kirjoneulakuviossa. Ja mä oon sitten, kun mä oon tehnyt sitä vartta, niin mä oon huomannut, että siitä tulee liian, onko se nyt sitten, se ei erotu kunnolla se kirjoneulakuvio sieltä. Että se on vähän niin kuin englanniksi sanotaan busy, eli tähän niin kuin liian kirjava ehkä. Tai niin kuin, niin sitä voisi sanoa, että on kiireinen. Joo, kun käyttää 2 kieltä, niin ei oikein meinaa muistaa, että miten se sanottaisi järkevästi suomeksi. Mutta joo, se kirjoneuleen kuvio ei niin kuin kunnolla erotu, kun se on liian kirjava se lanka, se toinen niistä. Niin mä oon ajatellut, että mä voisin tehdä uudet sukat
mutta tällä kertaa molemmat langat, ne molemmat 2 väriä, niin ne voisi olla yksivärisiä. Niin sitten siihen toisaalta voisi soveltua myös nämä 2. Vihreä ja tämä vaaleanpunainen. Tämä olisi aika hauska siihen. Se ei ole sellainen niin kuin perinteinen, koska se on tosi sellainen tietyllä tapaa perinteisiä ne kirjoneulekuviot siinä, mutta tämä voisi olla aika magea yhdistää. Katsotaan, teekö? Okei. Sitten vielä 7 veljestä langasta ja näistä sukkalangoista ylipäätään, niin täältä löytyy tällainen iso säkki, kassi, ja tää on täynnä 7 veljeksen lankaa. Eli täällä on jotain pikkupalloja ja sitten ihan kokonaisia noita lankakeriä. Ja tää on niin kuin, mä oon vähän niin kuin projektia varten kerännyt sopivan määrän lankaa ja vähän jotka sopii yhteen, noin värisävyt. Niin mulla on tällainen kuin Tuulia Salmelan housuohje ja sen ohjeen nimi on Bottoms Up. Ja sitä varten mä oon tosiaan kerännyt ton langan tohon ja mä oon tehnyt tällaisen pyöröneulojena mallitilkun. Mutta että mä oon tehnyt sen useammassa eri puikkukoossa. Ja niin, täältä löytyy, mä oon aina tehnyt pari, niin kuin sen puikkukoon mukaan, niin on merkannut tänne, että tässä alin tiivein, eniten tiivis pinta on tullut 3 puikolla, ja tässä sitten tosi väljä pinta on tullut sitten 4,5 puikoilla. Niin tää on ihan silleen hauska, että pystyy vähän tosiaan testailemaan, että mikä se on se pinta, mistä mä tykkään. Ja joo, niin en ole vielä mitannut tai laskenut näitä silmukoita tästä mallitilkku. Mikä tää nyt oiskaan? Säärystin. Niin joo, mutta ajatus on se, että mä sitten lasken tästä ne silmukat ja vähän katon, että minkä mukaan mä sitten tiheyden mukaan tekisin ohjetta. Mutta se, mikä tuossa Tuulia Salmelan housuohjassa on kivaa, että siinä on mun mielestä ainakin 3 eri langan vahvuudelle löytyy se ohje. Eli jos päätyy tekemään tuollaisesta 7 veljeksen vahvuisesta, niin siinä on sitten kuinka paljon silmukoita tarvii siihen. Tai vastaavasti, jos tekisi nallesta tai sitten siitä ohuimmasta Viola vai Venla se nyt olikaan, kun nykyisin sen ohimman se Novitan langan nimi. Toki voi mistä vaan eri lankamerkistä, mutta että nyt kun kerta puhuttiin Novitasta, niin mä käytin sitä esimerkkiä. Mutta joo, niin se on minusta tosi hienoa sille ohjeelle, että siinä on niin kuin joustavuutta siihen, että jos mulla nyt on niin kuin housun niin kuin riittävästi ohutta lankaa housuja varten, niin sitten siitä samasta ohjeesta mä saan ne silmukkamäärät. Verrattuna sitten just siihen, että mulla on nyt tätä 7 veljestä sen verran, että housut tulisi, jos vaan saisi aloitettua ja tehtyä. Mutta ne tosiaan tehdään niin kuin vyötäröltä lahkeisiin, niin mulla on ajatus, että siinä ohjeessa löytyy niin kuin yksivärisenä ja sitten kirjoneuleena. Ne kirjoneulehousut olisi aika mageet. Ja voisi olla, että mä käyttäisin niitä jopa jossain kaupungillakin. Mutta mä ajattelin, että mä teen tuosta 7 veljeksen vahvuisesta, niin ehkä ne olisi ihan vaan oleiluhousut talveen varten. Niin siinä voisi olla jotain ehkä raitoja ja vähän niin kuin sävyvaihtelua ja muuta. Mutta katsotaan, tuleeko tehtyä, mutta ainakin langat on sitä varten varattu. Joo. No, sitten siirrytään muihin lankoihin. Seuraavaksi mulla on tällaista Drops Big Merino lankaa. Ja tässä on 100% merinovillaa ja tässä on 75 metriä tällä 50 gramman kerällä. Eli kun tämän neuloo 5 puikolla, niin tulee suunnilleen 17 silmukkaa 10 sentillä. Eli tää on vähän tällaista paksumpaa lankaa. Ja
mä aloin tekemään siis aikanaan, tai halusin tehdä takin, neuletakin, sellaisen tosi pitkän, niin mä aloin tekemään, mä tilasin aika paljon tätä lankaa, mulla oli vaikea arvioida sitä langan menekkiä, niin sitten mä päätin tehdä tosiaan sen takin kaksinkertaisella tällä Big Merino langalla, ja menneisyyden minä oli kauhean fiksu ja teki valmiiksi tällaisia lankakakkuja, jossa tätä lankaa on eri väriyhdistelmillä, niin laitettu tosiaan 2 lankaa tälle yhdelle kerälle. Ja mä kakutin nämä langat tällä tyylillä kaikki. No, mä oon sitten käyttänyt aikaa myös siihen, että mä oon laittanut niitä uudelleen laittanut niitä lankapalloiksi, että ne olisi yksinkertaisena se lanka. Joo, joskus sitä ihmettelee, että mitä ihmettä on ajatellut. Mutta joo, no ei se mitään. Niin nyt sitten mulla on pohdinnassa, että tästä Dropsin Big Merinosta, niin mitä mä voisin seuraavaksi tehdä, mitä mulla on jäänyt jäljelle. Eli itse asiassa se mun takkiprojekti, siinä kävi silleen, että kun tämä kaksinkertainen Big Merino, niin kun mä tein siitä tosi pitkän, eli mä muutin vähän ohjettakin, niin siitä tuli niin painava, että nämä hartiat ja muut, niin se näytti tosi hassulta se kangas, että sen paino niin kuin veti sitä alaspäin sitä neuletta. Joten mä purin sitä jonkin verran ja mä päätin tehdä siitä sitten neulepeiton. Niin mä oon saanut sen valmiiksi muuten, mutta mä en ole päätellyt lankoja enkä ole pessy sitä. Mutta ehkä mä seuraavassa jaksossa, neulejaksossa, voin sen sitten esitellä. Mutta tää lanka, mitä jäi jäljelle, niin mä voisin esimerkiksi tehdä tällaisen, kun mä oon neulonut jo tai näitä mallitilkkuja useammassa niin kuin joko yksinkertaisella langalla tai kaksinkertaisella langalla ja vähän eri puikkokoolla. Niin esimerkiksi tämä Simple Summer Tweed Top-Down V-Neck paita Heidi Kirmaierilta, niin hänen tämä neuletiheys on 16x23 ja mun tilkussa se oli 16x25, eli kerrosluku on vaan eri, niin toimisi oikein hyvin. Ja sitten on tämän Osa Tricosa suunnittelijan Bamba Sala neuletakki. Se voisi olla aika hauska. Mua kiinnostaa se hänen istutetun hihan ohje, että miten hän sen tekee eri lailla, kun esimerkiksi Tuulia Salmela on tehnyt sen oman versionsa siitä hihasta, ja mulla on se hänen niin kuin yhdeltä alas neulotuista paidoista oleva kirja, niin katsotaan, jos kun mä tuon ohjeen saisin tehtyä, niin voisin vähän vertailla, että kummasta tykkään enemmän. Ja sitten jos mä tekisin kaksinkertaisella langalla, niin siellä olisi esimerkiksi tämä Late Checkout Sweater tältä kutovalta kikalta. Niin sekin voisi olla kiinnostava testata. Ihan peruspaitoja. Näissähän on se, että mulla ei ole yhtä väriä vaan paidan verran, vaan että siitä tulisi joku raidotettu paita. Ei anna sen häiritä. Mutta joo, seuraavaksi mun tweedlangat ja merinosokit. Ennen kuin unohdan, mulla on tää niin hassu määrä tällaista. Eli mä oon saanut lahjoituksena itselleni jonkun varastosta tällaista Novita Merino villaa. Siis vanhoja niin kuin aikoja sitten tehtyjä vyyhtejä, mutta tässä on niin kuin vähän vaaleampaa vaaleanpunaista ja sitten vähän tummempaa vaaleanpunaista. Ja näitä nyt on niin kuin joku määrä, mutta ei tästä mulle varmaankaan pysty tekemään villapaitaa, mutta ehkä huivi, pipo, jotain semmoisia. Mutta että ehkä yhdistettynä tällaiseen violettiin tämä voisi toimia aika kivasti. Katsotaan mitä tulee, mutta että aika pehmosta lankaa tämäkin. Mulla on tässä tällaista Merinosok-lankaa monessa eri värissä. Mulla on täällä mustaa, valkoista, oranssia, pinkkiä, violettia ja sitten täällä on sinistä ja vihreätä. Ja mä en ole
yhtään varma, miten hyvin te näette nämä värit, mutta tästä on tarkoitus tulla 8-bit doodle beanie tai 8-bit doodle cow. Tämä on Jamie Lomaxin ohjeella. Voi olla, että mä teen siis pipoa, huivia tai sitten ehkä vähän muokkaan, niin voin tehdä sukanvarrenkin sillä samalla ohjeella. Ja tämä on ollut ajatus mun puolisolle tehdä. Ja tässä on vaan ehkä se haaste, että hän ei käytä niinkään huivia. Niin voi olla, että mä tosiaan teen sitten niin pipon ja pipon ja sitten ne sukat. Mut joo. Tää on siis, osa näistä on jämiä tuosta yhdestä paitaprojektista, jonka mä tein sukulaislapsille. Niin nämä on ihan hauskoja. Ja tarkempia tietoja näistä langanvalmistajasta mä voin sitten kertoa, kun mä aloitan sen projektin. Ja sitten mulla on myöskin tämmöistä hauskaa, vähän niin kuin burgundin punaista, viinin punaista ja vähän niin kuin mustaa tai tummaa tuolla seassa, niin tällaisia on 2. Mä yhtä projektia vasten joskus ostin, mutta sitä en sitten tehnytkään, niin tää on Punta Yarnsin Merino Sock Space Dyed, ja tässä on 95% merinoa ja 5% polyamidia. Eli ei ihan sukkalankaa, joten ehkä joku huivi, jotain tästä voisi tehdä. Seuraavaksi mulla on näitä Fingerin vahvuisia merinosock-lankoja ja sitten näitä tweed-lankoja. Ja mä en ihan jokaisen langan kohdalla lähde tutkimaan, että mikä oli tämä tarkka langan värjäri, vaan sitten kun mä aloitan sen projektin jossain kohden, niin siinä kun mä aloin käyttää niitä lankoja, niin mä kerron tarkemmin niistä langan värjääjistä. Koska mä en ole ihan varma, kuinka paljon mulla on batteria jäljellä tuossa kännykässä, ja tää on ollut aika pitkä video varmaan tähän mennessä, niin ei mennä kaikkiin yksityiskohtiin nyt siinä. Mutta mulla on aika paljon näitä tweed-lankoja nimenomaan ruskanlehti värjäriltä. Ja jossain muutama vuosi sitten innostuin aika paljon näistä tweed-langoista, ja ruskanlehdellä oli just kaikkia kivoja värejä, niin mä sitten päädyin häneltä tilaa paljon. Ja tämä tweed on tosiaan Fingerin vahvusta ohutta lankaa, jossa on 85% tätä superwash merinoa ja 15% Donegal nep. Tätä tällaista tweed-nyppyä. Ja sitten 400 metriä 100 grammalla. Ja sitten tässä väriyhdistelmässä, mitä tähän projektipussukkaan, tästä siis varmaan voisi tulla paita. Niin mulla on näitä yhteensä 5 kerää, mutta nämä nyt on tälleen kivasti tässä esillä, niin tällaisesta voisi tulla aika kiva paita. Joo, mulla on seuraavaksi tällainen pussi. Valtaosa mun näistä pusseista tai niin sanotusti projektipusseista niin on jotain kaupasta ostettuja kangaskasseja, niin nämä ei ole nyt mitään hienoja erikoiskasseja. Mutta tässä on 5 tai 6 kerää tällaista tweed-lankaa näissä tällaisessa violetissa värissä. Niin tästä olisi ajatus tosiaan jonkinlainen paita tehdä. Mutta ihan kiva, rauhallinen väri tällä kertaa. Seuraavassa pussissa löytyy tällainen paitaprojekti. Mä aloin tätä tekemään ja sitten mä olin ehtinyt tehdä tätä, tää ylhäältä alas neulottava, niin olin ehtinyt tähän hihojen erotteluvaiheeseen, kun mä huomasin, että ohjeessa oli virhe. Ja mä tosiaan tarkistin, että se oli nimenomaan ohjeessa. Niin tässä ei ole riittävästi silmukoita mun rinnan ympärykselle, joten tämä ei mahdu mun päälle, joten mun pitää purkaa. Ja tosiaan siinä on siis ohjeessa, pitäisi olla mullekin niin kuin koko, mutta siinä on, tosiaan ei ole sitä sitten huomattu tehdessä virhettä siinä. Et riittävästi ei ole niitä lisäyksiä. Ja tosiaan on tehnyt tämmöisen mallitilkun, että mitä värejä saattaisin käyttää siinä neuleessa, mutta mä luulen, että mä tällä kertaa teen seuraavan version silleen, että mulla on näitä 3
vihreän väriin. Joo, aika kiva. Kiva kyllä tulee sitten, kun saan siitä lähettyä taas liikkeelle. Seuraava projekti, niin se olisi sitten tällaisista sinisistä tweed-langoista. Ja näitä tässä on itse asiassa 4 sinisen sävyä, koska tämä on pikkasen eri kuin nämä, kun tämä on eri väriäri lankaa. Mutta näistä tulisi kans aika hauska projekti. Ja sitten mitä tästä paidasta jäisi jäljelle, niin sitten mä voisin käyttää niitä jämiä tämän langan kanssa. Tämä on merinosokkia, niin tämä sopisi näihin sävyihin aika kivasti. Niin sitten voisi tulla joku huivi tai joku tämmöinen. Okei, seuraavassa mä oon kerännyt langat tätä ohjetta varten. Tämä tarvitsisi vaan aloittaa, eli tämä on Jennifer Steingassen Golden Fern ohje. Ja sitten tämä on se versio, kun tällä suunnittelijalla on siellä niin kuin näiden eri testaajien ja ihmisten niin kuin versioita tästä paidasta, niin mun versio mukailisi tätä Neith 2250 tekijän versiota, jossa päävärinä olisi tämä violetti ja sitten siellä olisi tällaisia sinisellä tulisi nämä korostevärit. Niin mun mielestä tämä olisi aika kiva voisi tulla tästä voisi tulla siitä kirjoneuleesta. Paljon löytyy kivoja projekteja, että kuvaan neuloista. Joo, ja sitten mulla on vielä Merino Tweed-lankaa, tällaista niin kun mä tilasin Ruskanlehdeltä tätä salvian väriä, niin mä siinä kuvassa netissä mietin, että jos tää olisi ollut enemmän vihreä, mutta tää on pikkasen enemmän sininen sävy. Niin sit mä mietin, että okei, varmaan jäisi noista muista merino tai tää tweed-langasta jämiä, niin sitä voisi yhdistää tähän, mutta että esimerkiksi tää vihreä voisi mennä aika kivasti tänne sekaan. Seuraavaksi mulla on merinosokkia. Ja mulla on täällä aika kivoja värejä, mutta että mä oon erityisesti valkannut näitä yksivärisiä, jotta ne korostaisi tätä. Tää on Ongan ranta täältä Ruskanlehdeltä. Ja tää on sitten, tää ei enää kakulla näytä niin erotu välttämättä, mutta tää muistaakseni oli marraskuu. Niin jotta nämä värit korostus kivasti, niin mä valkkasin tosiaan tähän näitä muita sävyjä. Katsotaan, saisko mä. Noin näkyviin. Mutta joo, aikas herkku. Mä en tiedä, mistä mä aloittaisin. Joo, sitten tässä on sitä Nurjan smaragdilankaa, jota jäi siitä Piece of Silver-projektista paidasta jäljelle. Ja sitten täällä on näitä muitakin tällaisia vihreitä lankoja, joita mä oon jossain kohden ostanut. Niin, tästäkin tulee aika hauska projekti sitten, kun sä pääsen sen äärelle. Joo, tästä tulisi sitten värikäs. Eli mä mietin, että jos nämä yhdistäisi keskenään, joo, niin miten mä rauhoitan tätä tilannetta? Niin mä ajattelin, että jos mä käyttäisin tätä, ja sitten vähän tätä, ja jos tää pysyisi vielä pystyssä, niin, ja sitten mä vielä laittaisin valkoista. Niin pystyisinkö mä käyttää tätä tällaista väriyhdistelmää? Mutta olisi aika hauska. Ai että. Jälleen kerran koirahässäkkää. Toivottavasti eivät häiritse liikaa taustalla.
Mutta vielä pari viimeistä juttua. Eli mulla on tällainen aika kiva lanka. Ja tämän kylkeen mä ajattelin, että tää voisi olla aika kiva tää petrooli. Ja tähän lisäksi tämmönen vähän niin kuin ruskehtavan oranssi. Ja sitten tämmönen vähän saman oloinen, mutta eri väri kuitenkin. Tämmönen ruskehtava. Niin näistä voisi tulla aika kiva myöskin. Joo, tosiaan taas koirat on mun seurana, että jos kuuluu jotain ääniä, niin ei tarvitse ihmetellä. Mutta viimeinen lanka, jonka halusin esitellä, on tämmönen, minkä mä oon ostanut tuolta Seinäjoen kässämessuilta. Ja tää on silleen hauska. Tässä on 60% superwash merinoa, 20% alpakkaa ja 20% nailonia. Ja halusin ostaa tämän vähän testaatakseni, että voiko mä, niin että tekisin kaulahuivun tai tuupihuivin vai kauluriksi kai sitä sanotaan, niin jos mä tekisin sellaisen ja sitten kun käyttäisi sitä, niin huomaisin, että pystyisinkö mä käyttämään tästä tehtyä paitaa. Mutta ylipäätään tämä petroolin väri sopii ihan hyvin violetin kanssa, joten mä halusin tämän värisen langan. Tosiaan tässä jaksossa on esitellyt näitä mun lankavarastoa ja nyt olen tosiaan laittanut noihin pusseihin, projektipusseihin noita lankoja silleen, että niissä pitäisi olla riittävä määrä neulepaitaa varten. Ja mä tosiaan mittasin tämän mun vihreän paidan, tämän Piece of Silver ohjeella tehdyn paidan ja siinä sitten sen mukaan mulle riittäisi 5 pyyhtiä lankaa, koska se paita, vaikka siinä oli tämmöinen korkea kaulus ja pitkät hihat ja pitkä helma, niin siinä oli alle 500 grammaa painoa siinä paidassa. Eli lupaa hyvää sen kannalta, että nyt mulla pitäisi olla riittävästi useampaan paitaan näitä lankoja. Ja ehkä mä siinä vaiheessa, kun alan tekemään niitä neuleita, niin mä kerron tarkemmin tosiaan niistä langoista ja ehkä niistä ohjeista, mitä mä päädyn tekemään. Mutta mä oon miettinyt, että joko niin, että mulla on yksinkertaisena se merinosoft-lanka tai tweed-lanka tai kaksinkerroin, niin vaihtoehtoja näille, mitä paitaohjeita mä voisin tehdä, niin on useampi ohje Anna Johannalta. Mä omistan sen kirjan, onkohan se Strands of Joy, niin siinä on esimerkiksi tämä Everything's Coming Up Roses ohje tai sitten Lehto-niminen ohje, niin joku niistä voisi olla kiva. Sitten toi Tolstatti-ohje, se mulla löytyy Rebecca Glowlta, siinä on DK tai fingerin vahvuisesta langasta se ohje. Ja sitten mulla on tää Stephanie Lotvenin Sock Arms ohje, mutta se tehdään ylhäältä, siis bottoms up, eli alhaalta ylöspäin, että mä en ole ihan varma siitä, että kuinka herkästi mä lähtisin tekemään, mutta kuitenkin mulla löytyy se ohje. Sitten mulla on tällainen Ankestrickin Simple Something ohje ja Sonder Yarn & Colla on ilmainen ohje Hold the Line. Siihen löytyisi varmasti lankaa. Sitten Monster Jumper olisi täältä Bunny Muff eli Monatsillahilta. Eli se voisi näyttää ihan hauskalta, jos siinä on vähän väriä vaihtavaa sellaista värivaihdosjuttua siinä taustalla ja sitten se olisi se intarsia kuvio siinä. Sitten voisi olla toi Esmex, tämä Port Townsend ohje Wool & Pineilta tai Isabel Kramerin Maddox. Siinä ei tarvitsisi välttämättä väkisin tehdä sitä kirjaneulettavaa. Siinä on kivat taskut, se voisi olla hauska. Sitten tässä taitolehdessä, jossain näissä uusimmissa, oli tämä Asteri Minttu Wikbergillä.
Witteriltä. Ja sitten voisi olla tällainen kans hauska tämä Messing About in Boats ohje Osa Tricosalta. Eli se on paita, jossa on taskut. Ja sitten siinä on kiinnostus vähän, että minkälaiset istutetut hihat siinä on. Joo. Ja sitten jos ajatellaan, että mulla olisi tällaisia langan jämiä, niin, ja toki niitä on, niin mä musta olisi hauska tehdä tällainen pehmoneule-eläin kuin Gladys täältä Bunny Muff eli Monatsillahilta. Ja samalta tekijältä löytyisi sitten tällainen Swatch Baubles, eli niin kuin joulukoriste palloja. Ja sitten olisi itse asiassa, mä katsoin Savannah Knits-nimisen neulepodcastajan videota, niin siellä mainittiin tällainen kuin Tiny Tree Socks Summer Lee-tekijältä tai suunnittelijalta, niin se voisi olla hauska, että sellaisia pikku neulesukkia voisi lisätä tonne johonkin vaikka joulukuuseen tai sitten jonkun joulukortin mukana tai muuta. Ja tokihan mulla sitten olisi tämä Sea Glass Sweater-ohje löytyy noilta Woolen Pineilta, niin sekin voisi olla yksi vaihtoehto, jos mä pitäisin sitä kaksikertaisen sitä lankaa, niin sitten vähän niin kuin niitä loppulankajämiä sitten tehdä sellaisen hauskan värikkään jämälankapaidan. Mutta paljon on vaihtoehtoja ja katsotaan mitä mä keksin, mutta toivon mukaan jotenkuten näkyy ne langan värit tossa videolla ja sen näkee sitten kun mä teen sitä editoin, niin ehkä tarvittaisiin ottaa lisää kuvia. Ja joo, tästä oikeastaan taisi olla. Joten kiitos kun katsoit ja jos tykkäsit videosta, niin siitä tykkäysnapista voi painaa ja saa tilata kanavan ja sitten olisi hauska, jos vaikka kommentoisit, että minkälaisista langoista sä itse tykkäsit tai mitä ajattelet tästä videosta. Ja seuraava jakso tosiaan on mielenterveysteemasta ja siellä sitten aiheena on arvot. Ja kiva kun olit katsomassa ja oikein mukavaa päivän jatkoa ja toivottavasti on vaikka mukavaa neulottavaa siinä sitten päivän ratoksi. Moikka!